Saattaa olla Tarjipasen kovan kännin tänään. Welcome to Kova syksy. Mänki. Why? Mänki. You have shown me Mänki. Mänki. Bend over you must, for I must bust a nut. Foresights one. No. There's some woman left from you. Forget the name. Maybe you could get... Rasmid. You warp. It's so late. To rush. Wow, nice help. Nice help. Fuck you. Nice help. You're reported. It's so late. Fuck yourself. Fuck you, science. Talk to the main. Say it in the main or forget it. Orange, it's easy to understand. Orange. Look at their wall on their profile. You will understand. Yo, Victor, report. No, fuck off their profile. What? So fuck off their profile. I'm trying to help you here. I'm on your side. Yeah, I know, but we are a team. We're playing as a team. And these guys, they don't understand this. Yes, but... Such fuck the hell. Wow, toxic. No, I'm not toxic. Just help this fucking easy. Save it. Squeaky? Tuo Squeaky? Minus 5. Oliko taas? Siinä luki 10 minuuttia. Voi vittu. Vittu mikä brenda meni. Voi vittu. Paska peli, paska pelaaja. Paska diivi. User disconnected from your channel. What the fuck? Who left this game? Shit, nice. Really nice fight. Ready? Okay, here we go. Mitä vittua, olis pitänyt sitä mukaan? Oh, Valtra. Vittu varmaa vielä mun vitu luutti. Ei perkele. Vittu mikä peli. Vittu mitä paskaa vittu. Vois kattoo Dead kävi. Ai jaa vittu. Kerrankin menee vittu luutille ni. Jaa on jep.
Heitä naati. Oh, fuck. Ei vittu, kurit loppuja sulla. What? Se tervehettikö se itsellä? Kaikki taas ja kaikki kaveritkin vielä. No niin, se oli hyvä pelaa. Ei luopu muuta äsken selkää, by the way. Ei vittu. Käsi. Ei että. Hyvin meni pojat. Bottit, sit tää bottit miss tulee luuttaamaan. Niinpä, missä mun skopet on vittu? Sit kun alue sulkeutuu, niin vittu jatkaa täällä ärmää. Meni se on. Vittuun kyrpä, ottaa se. No niin, mä otan uuden firstin. Joo, pitää saada tästä. Vittu mopo läkki alla. Mene! Mopo! Ei saatana. Shit. Aika boss. Tuolla saattaa nyt lärmää, kun tuolla sulkeutuu. Ei pahas. Vittu sit katolle. Ei! Mikä tää vittu on kituuri vittu? What the fuck? Tuos vittu vauhikkaasti katolle ja ei vittu jätkä. Mikä tää gameplay on? Suola. Ihan vitun pulla. No ihan. Milli HP tänään vittu. Kyllähän se darra tänne asti vittu. Mun porukka lähtee taksilla ryyppäämään. Mitä helvettiä? Tänään lähden. Oh, niin varmaan. No kun vitu hula tuli mun vähelle, saatana. Nyt lähtee. Joo, pro-tip niin on täälläkin. Kiekkiä. Oh shit, pojalla on shot. I repeat. Ei vittu! Kooble on pannattu jo. Se on vitun neljääks. Oh, fuck, mirake. On annyt vitun neljääks. Mulla on kolme neljääks. Kolme neljääks. Mut kasiaksä kärkäsin pölliin. Käsiäks WC eikä vittu suus betoniseen. Hei, se menee. Menee pyörälle. Ammu nyt vittu se päähän. Jumala. Ilmanen suhti vittu ja. Turpa kiinni. Joo, annapa tänne se snipukulle. Todella. Tää vittu on sanonut siihen mopuakkaan. Niin vittu mikä jonna ajaa vielä vierestä, siellä, kaikki siellä kuulee. Pro stretch. Joo, me ollaan niin vitu hävitty, kun tää Makke boostas met. Niinpä. Makke ampu vaan ohi ja sit vittu. Ei veden läpi vaan ampuu. Mitä vittu? Tämä pääsee ylös. Meet ylös. Press up. Press down. Se on tuolla rannalla. Jatkaa kaaliju. Skiven. Siin shakin. No sisällä. Tämä en päällä joku snipaa sun päällä. Fast boy. Oi. Tossa on hot, siis hot kiinalla. Niin, mä en päällä. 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 Mä sisällä. Siis. Täällä jätkällä oli Kari. Musta, niin on, mut musta tuntuu, että tää on sisällä. Yhden. Niin, Tommi luutti lähellä. Oussit, oussit. Mitä ihmettä? Vitun paska. Jes, täällä on first aid. Täs vittu känniä se tekee. Varmaan mä kuolin sitten niille tietenkin. No, mitä spiikkasit? Oli pakko mennä, kun ei se meni sit kivestä ohi. Vittu, mulla kävi iso pulla nettissä. Niinpä. Hei Makke, sä voit käyttää näppäimiä Q ja E liinaamiseen, tai sitten voit definioida ne omaan tota, niin näppäimeesi. Oh. Hyvä, se taas. Ei vittu, jätkä niinku liinaa samaan aikaan, tai niinku menee crouchiin samaan aikaan, kun ampuu. Luuletko, että se osuu? Hmm. Ei luuttia lähellä. Luuttin takana puun. Vittu, pitäisikö vaan ampua päähän? Tos. Sit pääsee luuttaan. Mä kaksi jätkää. Istuu sen ainoan puun takana. Käytä nyt vittu sitä sun kivääriä. Jep. No vittu, ammu ne saatana sen sinne. Alempaa. Hyvä, sä osut jalkaa sitä. Miinus 10 HP. Oh shit. Hyvin vittu. Mitä Volvo löytää? Oh shit. M249, mutta äkäinen. En ota. Joo, ei saatana make. Juokse se vitun bunkeri. Oi. Ei puolikas. Vittu kun ei tullut sitä. Oh shit. Ai ai. Voi tullut vielä sitä kun se menee se alue kiinni, niin seuraava tiikki on tähän vitusta. Oh shit. Ei saatana. Ei. Ei vittu.
se osu... No niin, hyvä. Nyt hyvä. Pystyy. Eka shot, nyt pystyy. Osu. Sitten heitet se first aid vitun. Heitä granaa. Se on smoke hei. Aika sanottu. Eka feikki kato. Eijää. Miten se ei osu mukaan? Oho! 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 Yksi vielä. Vielä. Yksi vielä. Mestat. Toinen beittaa. Takana. Takaa, takaa, takaa! Tee se on tuossa. Noniin. Siellä oli siellä talon vittu. Siis. Tota mä en kyllä oottanut. No niinpä, unexpected. What rape? Toinen voitto tänään. Makkeja sanoi, että nyt pitää voittaa, mutta... Kärjet! Kärjet taas. Jep.